7 oikee koo. Jatkuu oikee hidas tilaa. 8. Vähän vasen 2 oikee tosi hidas. 6. Vähän vasen 2 oikee hidas. Jatkuu. Vasen hidas pitkä. 4. Vasen K, 4. Nyppy vähän vasemmalle, 100. Vasen nopee, isommalle, 120. Oikee eri plus, 100. Vasen helppo, tarkka, pitkä, pysy. Oikee eri plus. Vasen, oikee eri plus, pitkä. 4. Vasen eri plus pitkä, 110. Oikein helppo tarkka, 7. Vähän vasen 5, varo vasen hidas pitkä, lopussa kapea. 3. Vasen nopee jouhee isommalle. Vasen helppo pitkä hämää, lopussa 4 ylös. Oikein helppo, pitkä aukee. Ja kirraa vähän. 8. Oikein täys puomi. 150. Vasen eri plus pysy. Oikein eri pitkä sisältä. 210. Oikein K pitkä. Jatkuu. Vasen eri miinus pitkä pysy. Oikee eri miinus, 8 ylös. Vasen eri sisältä jatkuu pitkänä. Vähän sumppuu. Nyt pitää 180. Oikee täys sisältä. Nyt pitää 8. Nyppy 170. Iso nyppy 5. Varo nyppy oikee eri miinus. Varo nyppy oikee eri miinus. 3. Vasen eri plus. Pitkä. Lopussa sisältä yli. Jatkuu nyppy oikee laita 150. Huomio oikee nopee pitkä sisältä. Kirraa vähän. 8. Oikee täys 100. Oikee eri plus pitkä. 7. Vasen K 2 varo risteys oikee hidas. Jatkuu oikee nopee pitkä. Kirraa päällä. 8. Vasen eri miinus pitkä kapee. 7. Oikee helppo 7. Oikee eri miinus, 6. Oikee eri miinus, pitkä pysy. Vasen eri pitkä. Pikku nyppy 6. Notko 100, huomio nyppy oikee nopee. 3. Vasen nopee pitkä. Jatkuu nyppy vähän oikeelle täys, 100. Pikkunyppy 2, oikee K. 4. Oikee eri miinus 4. Varo vasen hidas, pitkä aukee. Nyppy oikee eri miinus pitkä. Päävasen 5. Pikkunyppy 8. Vasen K 2. Oikee nopee. Vasen hidas pitkä. 7. Vähän oikee jatkuu nyppy oikee K pysy. Vasen K. 7 suoraksi. Oikee nopee. 8. Risteys vasen hidas. 3. Risteys oikee hidas. Jatkuu.
Vasen eri pitkä aukee. Pikkunyppy vasen eri pitkä sisältä yli. 100. Nyppy täys 140. Vasen täys miinus 150. Pitkä nyppy täys 140. Notko 160. Varo, risteys oikein nopee jouhee. 6. Vaseri sumppu. Pikkunyppy 100. Vaseri miinus. 6. Sen eri sisältä. Nyppy oikein eri plus 5. Varo, oikein eri miinus kirraa nopeeksi. Jatkuu pitkänä, kirraa lopussa hitaaksi. Vasen eri miinus. Vasen eri miinus 4. Vasen nopee. 6. Vasen eri plus iso sumppu. 100. Tuomioristeys oikein nopee. Vähän oikein 8. Vasen K. 3. Oikein eri. 100 ylös. Oikein täys miinus 6. Vasen täys pitkä. 150. Varo hämää. Vasen hidas. Oikein nopee. 5. Oikein eri. Pitkä nyppy 4. Vasen eri 4. Huomio vasen nopee. Huomio vasen nopee. 7. Varo risteys oikein hidas. 100. Lyhyt vasen eri miinus 3. Lyhyt oikein K. Sumppu 120. Vähän vasen 100. Pikkunyppy 4 alas, vasen eri, pitkä. Jatkuu oikein helppo. 6. Nyppy vasenlaita 5, varo. Pikkunyppy vasen nopee. Pikkunyppy vasen nopee. 2. Oikein nopee, pitkä. 3. Lyhyt vasen eri. Lyhyt vasen eri, 6 ylös. Oikein K yli, pysy, vasen nopee. 3. Päävasen 4. Oikein hidas, pitkä. 4. Vasen hidas, pitkä. 100 suoraksi. Oikein vasen nopee. Lopussa tosi kapee. 2. Oikein K. Pikkunyppy 4. Vasen nopee, pitkä, pysy. Oikein K pitkä. 5. Risteys vasen hidas. Oikein täys. 160. Vähän oikein 4 vasen eri. Nyppy 7. Oikein K pitkä 3. Varo oikein hidas pitkä. Vähän vasen 3. Vasen nopee pitkä. 3. Oikein nopee pitkä. Vasen täys minus 8. Nyppy 140. Vasen eri pitkä pysy. Sumppu 4. Lyhyt vasen eri plus. Sumppu 6. Vähän oikein 4. Vasen oikein eri miinus hämää. Jatkuu vähän vasen oikein helppo. 8. Nyppy täys 100. Pikku nyppy 160 alas. Oikein eri miinus. 6. Pikku nyppy 7. Vasen eri miinus. 6. Vähän oikein 7. Vasen nopee 2. Vasen nopee isommalle. Jatkuu pitkänä aukee täydeksi. 250.
Oikein täysminus pysyy, jatkuu vasen helppo tarkka sisältä. 320. Suon jälkeen oikein helppo, pitkä, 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 pysy. Lopussa ylös. 140. Vase helppo, tarkka, pitkä, sisältä mene. 300. Pitkä nyppy täys, 280. Vähän vasen täys, levike oikealla 120. Oikein helppo, pitkä, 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 pysy. Varo, ennakkomerkki 100, risteys vasen takaa, aja. Risteys vasen takaa, aja. Tilaa. 120 ylös. Nyppy vasenlaita täys. Pikku nyppy 180. Huomio, oikee eri miinus pitkä sisältä menee, aukee. Eri miinus pitkä sisältä. 150. Pikku nyppy 200. Pikku nyppy 200 ylös. Nyppy täys 250, pitkä nyppy täys 200, alas. Pikku nyppy 8, pikku nyppy 5, vasen eri plus 4. Varo, risteys oikein hidas. 8 ylös. Oikee K. Jatkuu vähän vasen 4. Huomio oikein nopee. Vähän vasen 4. Vähän oikee. Vasen eri miinus pitkä, lopussa yli. 6. Oikee eri miinus 4. Nyppy vasenlaita 5, hämää oikein nopee. Nyppy vasenlaita 5, hämää oikein nopee. Vähän vasen, lyhyt oikee eri miinus 4, vasen nopee. 100. Vasenlaita 100 alas. 3 ylös, oikee eri miinus pitkä, aukee ja kirraa kesken. 6. Vähän oikee 4, vasen eri plus sisältä yli 5. Vähän vasen, vähän oikee 5. Nyppy vasenlaita 7. Lyhyt oikee eri. Nyppy vasen eri 4. Oikee eri plus pitkä, aukee ylös. 5. Vähän oikee 6 ylös. Nyppy oikee K pitkä, varo kirraa nopeeks. 4. Vasen nopee 4, 6. Lyhyt vasen eri miinus. Nyppy täys 150. Pikku nyppy 8 ylös. Vasen oikee eri miinus. 4. Nyppy lyhyt vasen eri plus 5. Oikee nopee, 2. Vase hidas, 2. Oikee tosi hidas. Vase eri plus, 5. Huomio vasen hidas. Vähän oikee 6. Oikee eri miinus pysy, 3. Vasen nopee. Jatkuu. Oikee K, varo suppu. 100. Varo, maali, 5 oikee, nopee. Siinä oli tahko ja korho. Nyt kun jarru menee pehmeeksi, niin se ei tartu yhtä herkästi, ja mä menen jarruun huonosti, niin sit se ei tule pysähtymään. Tai niinku... Joo.